Kiitos Toni ja hyvää iltapäivää minunkin puolestani. Eli nimeni on Konstantin Hyppönen, työskentelen Kelassa tietopalveluissa kantapalveluiden pääarkkitehtinä ja on ollut mukana tämänkin palvelun rakentamisessa ihan vuodesta 2011 itse asiassa, jolloin suoritettiin ensimmäinen pilotti Ruotsin kanssa. Avataan kalvot ja avataan niistä se ensimmäinen kalvo. Tuo mukaan näkyy linjojen päähän. Eli tämä rajatylittävä resepti on osa EU:n sähköisiä terveyspalveluita. Ja nämä sähköiset terveyspalvelut muodostavat digitaalisen palveluinfrastruktuurin. Kyse on Euroopan unionin tarjoamasta palvelusta, mutta varsinaisena palveluntarjoajina on tietysti jäsenmaat. Ja komissio on myöskin mukana tarjoamassa tiettyjä teknisiä keskitettyjä palveluita. Tuossa on logot kolmella eri kielellä ja lisäkielejä löytyy, eli ihan jokaisen EU-maan kielellä on tuollainen logo tehtynä. Minkälaisia palveluita siinä palvelukokonaisuudessa on? Niitä on tällä hetkellä kaksi palvelua. Tämä sähköinen resepti on yksi niistä ja toisena on potilasyhteenveto. Ja Toni oli jo käyttänytkin tuossa omassa puheenvuorossaan johdannossa sellaisia termejä kuin maa A ja maa B, niin tässä on vielä kerran siitä, mitä maa A tarkoittaa. Tietoja lähettävä maa, eli potilaan asuinmaa. Esimerkiksi silloin, kun Suomi toimii maa A-roolissa, niin suomalainen resepti lähetetään ulkomaille toimitettavaksi siellä. Ja sitten maa B, joka vastaanottaa sen tiedon reseptistä, tekee toimituksen. Eli maa B on se maa, jossa potilas vierailee. Ja nyt tosiaankin Suomi on maa A-roolin kanssa tuotannossa, eli suomalaisia reseptejä pystyy tällä hetkellä toimittamaan Virossa ja Kroatiassa ja kohta Portugalissakin, mutta tämä koulutus liittyy tosiaankin maahan B, eli miten ulkomaisia reseptejä pystyy toimittamaan Suomessa. Sähköisessä reseptissä resepti haetaan sieltä potilaan kotimaasta, asuinmaasta A, ja Suomi on tässä sitten vierailumaana B. Toimitustiedot toimituksen jälkeen lähetetään takaisin potilaan asuinmaahan. Eli nämä tiedot on sitten näkyvissä siellä. On sitten myös suunnitelmia muidenkin palveluiden rakentamisesta, mutta niistä ei sen enempää tässä yhteydessä, eikä ne palvelut luultavasti vaikuta apteekkien toimintaan, että ne liittyy enemmänkin sairaaloiden ja terveydenhuollon muihin palveluiden toimintaan. Rajatylittävää reseptiä on rakennettu vuodesta 2017. Ensimmäistä tämä hanke alkoi Suomessa, ja Suomessa toiminnassa on ollut mukana THL ja Kela, mutta on konsultoitu tietysti Fimeaa ja Valviraakin, eli nekin ovat olleet mukana seuraamassa tätä etenemistä ja osallistuivat joiltakin osin työskentelyyn. Osa rahoituksesta tulee EU:n suunnalta, eli Suomen rahalla sitä on myöskin rakennettu, mutta osa rahoituksesta on tullut EU:lta. Ja rahoitusta saavat jäsenmaat ovat sitoutuneet rakentamaan näitä palveluita. Ei tarkoita sitä, että jokainen maa rakentaa molempia palveluita. Jotkut maat rakentavat esimerkiksi vain potilasyhteenvetopalvelua tällä hetkellä, mutta on suunnitelmia myös palveluiden laajentamisesta. Ja näistä palveluista käytetään myös sellaista termiä kuin e-health, digital service infrastructure, mutta suomeksi ne on sähköiset terveyspalvelut. Ensimmäinen pilotti suoritettiin vuonna 2014, ja kyse oli sellaisesta EPSOS-nimisestä hankkeesta. Tuolloin Suomi oli myöskin maa A-roolin kanssa tuotannossa, siis koko Suomi, mutta varsinaisia toimituksia päästiin tekemään ainoastaan Tornionjokilaaksossa, ja siellä on Ruotsin puolella toimitettu joitakin suomalaisia reseptejä. Yksittäisiä toimituksia on tehty myös Tukholmassa. Tämä oli lyhytaikainen pilotti, ja sen jälkeen sitten näitä palautteita ja kokemuksia kerättiin, niitä käytiin läpi, ja tässä palvelussa on sitten
tehty tietynlaisia muutoksia. Ja olennaisimpana muutoksena on se, että pilotissa meillä oli sellainen farmaseuttikäyttöliittymä, joka ei liittynyt millään tavalla apteekin järjestelmään, niin tässä yhteydessä nämä toiminnallisuudet on rakennettu, integroitu suoraan apteekin järjestelmiin. Eli tätä erillistä käyttöliittymää ei enää käytetä, koska pilotin jälkeen on tullut meille palautet siitä, että se ei ole oikein toimiva ratkaisu. Tuotannossa on tällä hetkellä 7 maata, eli Suomi ja Viro oli ensimmäisenä maina, jotka lähtivät tuotantoon 21. päivä tammikuuta viime vuonna, ja Kroatia liittyi sitten tähän palveluun kesäkuussa. Portugali, kalvolla lukee helmikuussa 2020 alkaen, mutta todennäköisesti menee maaliskuun puolelle Portugalin käyttöönotto. Sitten toiseen suuntaan, ja tämä koulutus keskittyy nimenomaan tähän, että minkälaisia reseptejä pystyy Suomessa toimittamaan. Viro, Kroatia ja Portugali, niin näiden maiden kanssa tehdään käyttöönottokokeet alkaen helmikuusta, ja sitten toivotaan, että maaliskuussa palvelu on jo käytössä. Ensimmäiset avaukset tosiaankin tuotantotestejä varten tehdään jo helmikuussa 2020, eli ensi viikolla on ensimmäiset käyttöönottokokeet Viron kanssa, sitä seuraavalla viikolla on sitten Kroatian kanssa. Ja muista maista on tuotannossa Tsekki, Luxemburg, Malta, mutta nämä maat tekevät käytännössä patient summary-palvelua, eli potilasyhteenvetopalvelua. Minkä verran näitä suomalaisia reseptejä toimitetaan ulkomailla, niin tässä on lyhyt graafi siitä, eli noin 600-700 kappaletta kuukaudessa. Tuossa on heinäkuussa ollut pienoinen piikki, kun porukka on ilmeisesti käynyt siellä Virossa lomamatkoilla ja samalla käynyt apteekissa ostamassa lääkkeitä, mutta keskimäärin nytkin toimitetaan noin 600-700 reseptiä kuukaudessa. Ja tämä tarkoittaa sitä, että päivässä toimitetaan 20-25 reseptiä noin keskimäärin. Joitakin piikkejä on ollut tuossa. Esimerkiksi 51 toimitusta on tehty Tapanin päivänä. Ja sitä edeltävänä päivänä ei tehty taas yhtään interaktiota, eli joulun aikana apteekeissa ole sitten ulkomailla toimitettu suomalaisia reseptejä. Tuossa on vielä yksi graafi, jossa näytetään, että tosiaankin keskimäärin toimitetaan 20-24 tai sitten 15-19 reseptiä useimmiten, mutta yksittäisinä päivinä on sitten yli 40 reseptiä toimitettu ulkomailla. Tuossa on jonkin verran apteekkitilastoja, että miten laajassa käytössä tämä palvelu on Virossa. Kroatiassakin palvelu on käytössä, mutta siellä on tehty vain yksittäisiä toimituksia, ja viimeiset ovat syyskuulta. Käytännössä yli 200 apteekkiä Virossa käyttää tätä palvelua tällä hetkellä. On ainakin haettu sieltä potilaan yksilöintitietoja ja reseptilistausta, että toimituksia ei ole tehty vielä kuin alle 200 apteekissa. Oikealla puolella on sitten top 20 apteekkiä, ja mitä ollaan seurattu tilastoja, niin itse tällä hetkellä tapahtuu 64% kaikista toimituksista, mutta aiemmin niissä tehtiin enemmän toimituksia noin prosentuaalisesti laskettuna, eli tämä tarkoittanee sitä, että palvelun käyttö on laajenemassa tasaisemmin muihinkin apteekkeihin, ainakin Virossa. Isompi kuva näyttää tältä, eli tuossa on kerrottu, että mitkä maat ovat tuotannossa näiden palveluiden kanssa. Portugalin itse asiassa kuvan valmistumisen jälkeen mennyt kanssa tuotantoon patient summary palvelun kanssa. Eli resepti ei ole vielä Portugalissa tuotannossa, mutta todennäköisesti kohta päästään ottamaan tämänkin palvelu käyttöön. Ja tänä vuonna on tosiaankin tarkoitus ottaa Suomessa tämä e-prescription B-palvelu.
käyttöön, eli päästä toimittamaan ulkomaisia reseptejä, ja Virollekin tämä on uusi palvelun avaus, eli Viro ei ole vielä tämän EPA:n kanssa tuotannossa, eli virolaisia reseptejä ei tällä hetkellä pysty toimittamaan missään muualla paitsi Virossa, että Suomi on ensimmäisenä maana. Mutta sitten seuraavina vuosina tulee lisääkin maita mukaan, eli Kypros, Kreikka, Tsekki, Luxemburg, Ruotsi on merkattu tässä taulukossa, että se menee tuotantoon vuonna 2021, mutta mahdollisesti, jos kaikki menee hyvin, niin loppuvuodesta tänäkin vuonna on kenties mahdollista, että avaisivat tämän palvelun. Siihen liittyy monia kysymysmerkkejä, että itse pitäisin kyllä tuota vuotta 2021 todennäköisempänä. Sitten tässä on muitakin maita, eli Itävalta, Italia, Unkari, Irlanti, Puola, Espanja, Slovenia ja Liettua. Espanjassa palvelu on tarkoitus ottaa käyttöön alueittain, eli Espanja ei liity tähän palveluun kokonaisena maana, vaan yksittäisillä alueilla on sitten palvelu käytössä. Mutta tämä tapahtuu vasta vuonna 2022, ja nyt ollaan helmikuussa 2020, niin päästään toivon mukaan eteenpäin näiden ensimmäisten käyttöönottojen kanssa. Ja ensimmäiset käyttöönotot on tosiaankin Viron ja Kroatian kanssa, ja sitten edetään Portugalin suuntaan. Kiitokset minun puolestani.